Huhhuh. Tänä tuli tehtyä ja eilen LKS:llä Lahden jonon purkua, jossa sitten olin keikkalaisena Mehiläisen leivissä niin sanotusti. Ja hyvä päivä ollut tänäänkin. Tänään oli 10 tunnin päivä ja mulla oli tarkoituksena, että mä saan tehtyä sen tuvan palautustehtävän raporttipohjan ja protetiikkaan liittyen. Aivan huikea fiilis. Saan kohtaa palautetta tämän raporttipohjatehtävän protetiikkaan liittyen, niin tosi hyvä fiilis on. Huikeeta. Sen sain tosiaan tehtyä ja palautettua helatorstaina, koska tiesi, että me nämä 2 päivää tuossa tekemään töitä, niin turhaa sitten kuluta aikaa siihen tehtävän tekemiseen. Nyt sitten odotellaan vaan ensi viikko vielä, niin sitten päästään Kuopioon harjoittelemaan ja tekemään kaiken näköistä kivaa.